Hän hyppää tuon saman hypyn, jonka Sofia Reisiger hyppäsi. Eli se on tuo sisäänpäin 2,5 volttia taittain 2,8 kerrointa. Tällä hypyllä alkukilpailussa nyt on odotettavissa jopa enemmän. Hyvä veteen tulo, erinomainen. Tasan 70 pistettä ja kakkoseksi. Noemi Patki kilpailutilannettaan tässä vaiheessa kahden kierroksen jälkeen. Noemi Patkia ei voi siis unohtaa kärkikahinoista, jos näin hän jatkaa. Sitten Laura Marino. Taaksepäin 2,5 volttia taittaen 2,9 kerroin. Ja olipa hieno. Täällähän sijoilta 9 ja 8 Batki ja Marino ovat nousemassa vaikka ihan mitalitaisteluihin asti. Kyllä, melkein 70 pistettä taas. Kasit jäävät voimaan 7, eli 62 pistettä ottanut enemmän kolmella hypyllä kuin alkukilpailussa Italian Batki. Laura Marino, täsmälleen sama hyppy kuin äsken Batkilta. Olisi varmasti tyytyväinen samoihin pisteisiinkin. ...35 pistettä alkukilpailussa. Hänelle tuli iso virhe tässä hypyssä. Nyt on käsinseisonta suhteellisen vakaa. Ja ranskalainen näin paljon parantamaan. Mukavat pisteet on tulossa. 67,2. Seiskat jäävät voimaan ja Marino tosiaan parantaa alkukilpailuhypystä. Että huippuhyppyjä. Ja kun muistetaan, että Patki oli tosiaan vasta 9. alkukilpailussa, niin sitä suuremmalla syyllä hän on kyllä todella isojen kisojen kilpailijan näköjään. Laura Marino hyppää eteenpäin 3,5 volttia taittain, tuo 3,0 hyppy. Reisigerhan hyppäsi tämän jo tällä kierroksella, mutta tämä on vielä huomattavasti parempi kuin Reisingerilla. Kuusikymmentäneljä ja puoli, kaksi seiskaa, yksi seiska puolikas. Satu Pirhonen oli kasin kannalla. 9, eli huikea loppukilpailu parantaminen häneltä. Laura Marino kuulostaa myös siltä, jos viimeinen hyppy menee hyvin, että hän parantaa paljon. Hän sai alkukilpailussa yhteensä 282 pistettä ja hän on kerännyt neljällä hypyllä 271 pistettä. 2,9 vain kerrointa, mutta silti tulee kyllä hyvä pistemäärä. ...66,7 pistettä, seiskapuolikkaat kasit voimaan, 3,38.